Terve, terve vaan taas kaikille ja tervetuloa uuden SSO-videon pariin. Meillä on uusia friisiläisiä sekä niille suitsia. Joten, eiköhän lähdetä sitten katsomaan tässä. Mä just tajusin, että mä olin parkkeerannut näköjään tähän naapuriin juuri sopivasti. Ensimmäinen erä näitä friisiläisiä tuli. Ja täällä on näköjään tää ruskea ja sitten on tää pilkullinen. Joo. Okei, toi on vaan idle-animaatio. Mä luulin, että se on niinku oikea animaatio, mutta joo. Mä en ole kovin innoissani näistä. Mä tykkään friisiläisistä, mä rakastan friisiläisiä. Mutta tämä erä, niinkun näitten animaatiot YMS, mä en odota innolla. Mä silti ostan, koska niin kun mä haluan, että saan arvioitua teille tämän kunnolla. Mutta meidän pitää käydä nyt Winter Villagessa, koska minä en suostu ostamaan noita toisia värejä. Mä suostun ostamaan ainoastaan mustan. Ja näin. Sporttifriisut on ihan eri asia, mutta niin kun nää, koska nää on friisiläisiä, niin sit mä oon vaan silleen, pitää olla musta. Se on friisiläisten väri, ja friisiläisiä ei ole mitään muun väristä kuin mustaa. Mutta koska nämä on Jorvikin friisiläisiä, niin sitten ilmeisesti kaikkea löytyy. Napataan tästä nyt samalla sitten tää paketti numero 16. Okei. Okay. Sit tuli tällainen. Joo, alright. Missä päin se nyt on? Onko se tässä? On ilmeisesti ainakin täällä, joo. Ja kyllä se tämä on. Mä en niinku... Miksi tää on näin pitkä? Tai niinku... Se menee jotenkin tosi oudosti. Also, it doesn't work like that. Anteeksi, tästä videosta tulee todennäköisesti hyvin semmonen, että mä vaan arvostelen tätä raasti. Hyvin raasti. Mut vaan sen takia, koska friisiläiset on yksi mun lempparirotuja. Ja friisiläiset oli ensimmäinen rotu, joka oli tässä pelissä semmonen niinku, että se oli toisen näköinen kuin mikään muu näistä roduista. Kaikki muut näytti samalta hevoselta, ne oli vaan eri värisiä. Mutta friisiläinen oli ensimmäinen, joka näytti oikeasti joltakin toiselta kuin ihan perus niinku Jorvik Warbloodilta. Ja... Niin. Älä yhtään irvistele ja näytä kieltä. Okei. Mikähän tämä nyt olisi? Täällä on vapaat tilaa. Miksi sut on heitetty taas tänne? Mä tiedä, miksi mun uudet menee tähän, mutta... Oh no. Mut joo, mä tiedän, että mä valitan YMS, mutta mä ostin tämän teitä varten. Ja tiedän, että joku on siellä silleen, why? Mutta tää on ihan sen takia, että mä pystyn arvostelemaan tämän, että näette nää liikkeet niinku NS-pelissä. Onhan tää trailerissa näkynyt nää liikkeet jo aiemmin, mutta niinku, että sä näette nyt sen niinku tästä. Okei, veny, joo. Nää idle-animaatiot on ihan kivat, mutta mua pelottaa vähän noi liikkeet. Lopeta toi innostunut. Joo, se on edellä. Siis se on tosi aktiivinen niin kuin tässäkin kuvakulmassa. Mut joo, mä niin kuin arvostelen tämän ja te näette tämän ja sit voitte päättää, että ostatteko vai että. Okei, täällä on nyt näitä. Lopetan nyt se hirveä liikerintä. Pitäisikö mun olla hurja ja ostaa tällainen? Tää vaan harmittaa, kun niille ei oo semmosia kivoja satuloita, mutta... Ehkä toi on vähän liikaa mun makuun. Tää on ihan tällaista. Miten nää on nää... Miten toimii? Oh my god, miten tää menee noin? Mä haluan ostaa näitä, jos tää menee noin. Mistä on normi? Okei, jostain... What? What?
What is happening with this? Miten nämä ohjat menee ihan, siis nämä on jokaisessa suitsussa. Onko tässä joku tässä friisuissa? En mä tiedä, mutta en mä osta näitä uusia, jos näissä friisuissa on jotain tuommoista ongelmaa. Sori vaan. Mä nyt hommaan tällaiset. Mä nautin siitä, että tää peli kaatu tässä. Mä en tiedä, mitä oikein tapahtui, mutta joo. Mistä se johtuu? Käydän katsomassa ensiksi nämä harjat ennen kuin arvostelen tämän, mitenkä animaatiot. En edes katso tätä hevosta, kun laukkaan. Mä tsekkaan ihan kohta. Katsotaan eka nämä harjatyylit. Eli meillä on tosiaan... Tää nyt tietää. Meillä löytyy tällainen harja sille. Minkälainen se on se takaa? Häntä. Joo ei. Mä pidän ton normi. Koska nämä muut ei ole sitten tämmösiä. Mut siis friisiläisille ei yleensä ole pystynyt vaihtamaan harjoja, joten mä oon hyvin hämmentynyt, että tällä pystyy vaihtamaan nämä harjat. Mä kuitenkin pidän tän ihmemeinin tässä näin. Kutittaako? Noniin. Mennäs tohon noin ja tsekataas nämä kaikki. Okei, eka arvostelussa käynti. Tää on tämmönen eteenpäin pyrkivä, mutta... Miten, että jotenkin... Tämmönen siis niinku tää hevonen on ADHD. Mä kuvailisin sitä paremmin niinku just näistä, kun sä pysyt paikallaan, niin tää tekee koko ajan juttui. Täällä on hienoja nämä idlejutut, mutta kun se ei pysy paikallaan. Siis se ei niinku... Okei, nyt se pysyy 2 sekuntia paikallaan. Mut pääasiassa... Okei, sekin oli vaan idle-animaatio, koska sen harja lähti lentämään. Mut tää vaan niinku... Koko ajan tekee jotakin. Ja tiedän, että on monia ADHD-hevosia, mutta tää on vaan jotenkin ihan yli ADHD. Niinku pysty. Kuvien kannalta hieno se, niinku pystyy ottaa kivoja asentoja koko ajan. Mutta... sit kun se yritettiin sille varusteita, niin sit se on koko ajan tälleen. Minä voisin nyt nostaa tätä jalkaa ja sit voisin nostaa tätä jalkaa ja se voisin hyppiä pomppia tässä näin ja... Se ei vaan niinku pysy paikallaan niinku yhtään. Mut joo. Käynti on myös tämmöstä hyvin ADHD-maista. Ei niinku... Ei pysty. Ei kykene. Minkälaista ravi? Ravissa on jotain. Ne takajalat polkee tosi oudosti. Enkö tiedä, mikä siinä on. Laukka on ihan kiva. Ihan fine. Äsken joku harja lentää vähän sen jonnekin suuntaan, mutta... Mä laukkaas nyt. Ohjat ei ole enää niin kauheat kuin mitä äsken oli siellä shopissa. Sitten otetaan tää... Joo, okei. Okay. Kuten pelkäsinkin, niin tää kiitolokka näyttää... Se näyttää siltä, että se ontuisi. Ja mun mielestä kiitolokka on kaikista tärkeä. Okei, okay, kaikista tärkeä on se, että miltä se näyttää takapäin. Okei, okay, takapäin se näyttää ihan fine. Mutta sivulta se näyttää siltä, että se ontuisi toista etusta. Okei, okay, tässä se vähän kokosi itteensä. Tää on nyt ihan kiitoton. Äsken oli semmonen vähän nopeampi, ihan normilaukka. Tää kiito on ihan fine. Toi häntä ei oo fine, mut kiito on ihan fine. Niinku, I can live it that. Semmonen fine. Sit ihan nopein, joo. Ihan fine. I can live it that. Sitten hyppy. Okei, se potkaisee jaloillaan tosi oudosti lopussa. Okei. Se menee tosi suppuun. Tässä on hyviä tämmönen niinku silleen kaarva liike yömmässä, että tästä saa hyviä hyppykuvia. Mutta se menee tosi suppuun ja tää on ihan sikakorkea tää hyppy. Mä en tiedä minkä takia. Ratsastaja, huomaatteko muuten, ratsastaja myötää taas.
paljon paremmin. Mä en tiedä, onko ne muuttanut näille uusille niinku tota, tai siis tätä animaatiota, hyppyanimaatiota ratsastajallekin näissä uusissa roduissa, koska musta tuntuu, että Jorvikin villihousassa tämä oli ihan sama juttu, että siinä se myöntää, tai myöntää, ja sitten tässäkin se myöntää, että se varmaan tämän tota Generation 3 hevoset, jossa se myöntää sitten enemmän, en tiedä. Tässä jotain puhua, että tämä ratsastajan animaatiota olisi muutettu, mutta mä en näe sitä eroa kyllä. Okei, laukas se vähän sen ehkä, että se myöntää käsillä enemmän, mutta en ole ihan sitä varma. Kyllä se vähän myöntää enemmän. Okei. Okei. Lopetan nyt se ADHD-mainen. Mun piti katsoa jarrutus eikä mitään muu. Hei. Oho, no sehän oli hyvin aggressiivinen. Se oli oikeesti aggressiivinen. Kaikki neljä jalkaa ja sitten boom. Mikä hitto toi oli toi viimeinen boom? I have no idea. Okei. Peruute taas. Tää on semmonen äiti katso. Kun se kääntää tätä päätänsä ihan sikana. Nyt ihan fine, I can live with that. Joo, lopetan nyt. Sitten tää tulee ihan sillä, että sä pysyt paikallaan ja sit painat spacea, niin sit se vetää. Tää animaatio on hämmentävä, että se lähtee muualle. Se kamera pysyy tässä ja sit toi hevonen lähtee jonnekin muualle. Joo, okei. Okay. Olikohan siinä nyt kaikki? Oli siinä kai kaikki liikehdintä. Okei, okay, mä voin ehkä live with this. Mut en mä tiedä, tuleeko tästä kuitenkaan mun suosikki. Siis mun suosikki Friisu on kuitenkin ehkä toi niin kuin se aiempi, se Generation 2 Friisu. Mut I can live with this. Toi harja on vaan hyvin häiritsevä. Mä tiedän, että mä saisin sen korjattua, jos mä ottaisin toisen harjajutun, mutta kun mä en nauttinut niistä oikein mistään. Niin, joo. But I can live with this. Ei tää näytä niin kamalalta kuin trailereissa, mä en tiedä. Trailereissa ne jotenkin näytti ihan siis niin oudolta. Nää ohjat on kyllä edelleen vähän hassut. Mutta nää ei ole ihan, okei, okay, on nää vähän hassut, mutta ei nää ole ihan niin hassut kuin aikaisemmin. Tai niinku tuolla kaupassa. Ja kyllä ne toimii tässä, kun tota lähdet taluttamaan hevosta. Miten se tässäkin muuten näyttää? Nyt kun mä talutan, niin nyt mä huomaan paremmin. Mutta kyllä se vähän ontuu tässäkin. En sit tiiä. Joo, okei. Tällaiset on friisiläiset nytten. Tää on hyvin ADHD. Musta tuntuu, että mun hermot ei kestä tämmöstä ADHD-hevosta, jos niinku yritän puhua kameralle, niin tää hevonen tekee omiansa ja hyppii pomppii tälleen, niin tää ei välttämättä ole semmonen, mikä mun keskittymistä niin kuin auttaisi yhtään. Mut joo, tässä oli tää friisiläinen. Tää on tosiaan Jorvikin friisiläinen. Mun pitää nyt painottaa, tää Jorvikin friisiläinen. Ja esimerkiksi tää ei nyt niinku näytä ihan täsmälleen semmoiselta friisiltä, mitä me ollaan totuttu näkemään. Huomaatteko taas ton vitun ADHD-maisuuden? Ah! Siis friisullahan on, ne on tunnettu näistä niinku vuohiskarvoistaan. Täällä ei ole niitä. Täällä on semmoset pikkuset vuohiskarvot. Tosin voi olla, että ne on leikattu, mutta se on kuitenkin, kun se on Jorvikin friisiläinen, niin... Tai joku ihme sporttifriisun ja friisun risteytys. Kutittaa. Mut joo, tällainen tällä kertaa. Päättäkää itse, ostatteko vai ette. Mutta tässä olisi nyt tämmönen. Mä en välttämättä olisi ehkä itse hommannut tätä, ellei tekisi tästä arvosteluvideota. Mutta nyt kun mä ostin tän, niin I can live with this. Tää ei ole niin paha ostos kuin esimerkiksi kurlit.
kurilla oli semmoinen ostos, että mä en ole käyttänyt sitä oikeastaan sen jälkeen. Mä koulutin sen ja sitten mä olin silleen judon totadan. Ja niinku tää, mä nyt oon kouluttanut kuitenkin, mä tykkäsin siitä kurlipohjaisesta villistä kuitenkin. Että se oli aika jännä. Että mä en tykkänyt kurlista, mutta mä tykkäsin kurlipohjaisesta friisusta. Ei kun friisusta, kun villistä. Tää friisu on nyt tässä, se häiritsi mua. Mut joo. Me nähdään hei ensi viikolla niin uuden SSO-videon parissa. Ja eiku niin. Tuli vaan tosta, kun mä rupesin katsoa, mitä ensi viikolla tulee. This is skill in a slippery new race. Okei, jäälle tulee näköjään uusi rata, mutta noista radoista tuli mieleen se, että Morlandin radat on muutettu, joten käydäpäs katsomassa ne tässä välissä. Okei. Onko ne muuttanut nyt kaikki radat? On. On muuttanut kaikki. Näihin on tullut uudet musiikit, uudet propsit ja obstacles. Ja uudet niinku blokit tuonne tielle. Joten vilkas taas. Nämä oli muutettu aikaisemminkin, joten joo. Katsotaan, miten nämä on nyt muuttanut sitten näitä ratoja. Okei, kyllä mua vähän erittää tämä ihan kiitokiito. Mutta I can live it this. No tota on ainakin muutettu ulkonäöllisesti yhtä rataplokkia. Reitti on edelleen kuitenkin sama. Joo. Näkää, tässä radassa ei nyt ollut mitään muuta kuin tuo yksi blokki, mutta tässä nyt tämä rata on suunniteltu siihen, että tämän voi vetää ilman hyppimistä, koska tai oikeastaan nämä kaikki radat, mitkä tässä on, niin on suunniteltu, että ne voi tehdä ilman hyppimistä. Ja vaan, koska aikaisemmin, nykyään mun mielestä niin kuin myös ilmaispelaajat oppii se hypyn, mutta aikaisemmin sitä ei oppinut ennen kuin saat Star Rideriin. Nyt ADHD lopeta. Ja mä en nyt niinku, mä tiedän, että on, että mullakin on varmasti katsojista paljon semmosia ihmisiä, jotka on ADHD, niinku on diagnosoitu. Mulla on serkkujakin, joilla on, joten ei niinku sillei, en sano tätä niinku tälle hevoselle silleen haukkumaterminä. Se on vaan siis, tää on niin ylivilkas ja keskittyminen ei oo sillä näköjään kohdillaan, joten mä tiedän, mä en jotenkin, hevosten kohdalla mä en nauti siitä, että jos ne on ADHD, niinku IRL-kään, koska niiden keskittyminen menee aivan täysin muuhun ja ne käyttää kaiken energiansa siihen, että ne vetää ihan mitä sattuu ja ei keskity siihen, mitä sä yrität niille sanoa. Tuossa radassa ei ollut by the way mitään oikein ihmeellistä. Katsotaan sitten, miten tämä viimeinen kautta uusi rata menee. Oso, miten niin muuttanut musiikkeja? Koska tämä musiikki on aivan täysin sama kisamusiikki, mitä mä olen kuullut niin kuin oikeasti. Eikä näitä kyllä ole muutettu näitä proppejakaan tässä. Et mitähän ne oikein niinku, mitä ne oikein höpöttää? Tässä niinku, tää on ihan samanlainen rata kuin aiemmin. Loretan radas oli muutettu, mutta niinku, mä en nyt huomaa tässä propeissa yhtään mitään eroa. I don't know.
Kun tää sanotaan just new music. You can still reach the same high scores, but few new additions. By the way, high scoret mä en kattonut yhtään, että siis mä en oo pitkään aikaa saanut high scorea, koska mun high score on 0000, niin mä en oo saanut high scorea jostain syystä. New music to inspire and encourage speed. New props and obstacles to keep you on your toes. New props to block off roads that aren't part of the race. Mä en huomannut yhtään mitään uutta noissa. Elikkä mä oon kyllä niinku tehnyt näitä kisoja, ei sen puoleen. Mä olen tehnyt näitä nyt, kun mä olen kouluttanut noita samalla, kun mä oon etsinyt näitä joulutehtäviä. Niin olen kyllä tehnyt tätä rataa, mutta jossakin mä en niinku nähnyt mitään eroa tässä niinku eiliseen päivään. Mikä on hyvin hämmentävä, että ne on tosi pieniä muutoksia ihan selkeästi, mutta ovat mainitneet kuitenkin. Sitten ne mainitti myös sen, että trakenereilla on muutettu taas. Ja mä en niinku vaan, ne muuttaa sitä koko ajan sitä rotua, ja mä en niinku jaksa enää, koska niin, ne on muuttanut sitä niin paljon sen jälkeen, kun se on, ihmiset on ostanut sen, ja mä en enää jaksa. Kuulemma. Se näyttää niin kuin edelleen ihan yhtä hirveältä kuin aiemminkin. Sen, koska siis se oli hyvä silloin, kun se ostettiin ekan kerran, mutta sitten jostakin syystä muuttivat sitä sen jälkeen, kun kaikki oli ostanut sen ja sitten ihmiset suuttu siitä. Ja nyt, muutama kuukausi myöhemmin, ne päätti, että hei, nyt me muutetaan sitä taas. Ja mä oon vaan silleen, että why? Miksi teidän pitää muuttaa sitä sen jälkeen, kun se hevonen on jo pelissä? Että mä ymmärrän jotkut semmoset virheet kuin esimerkiksi noilla niinku... En muista mikä rotu se oli. Se oli niitä länkkärihevosia. Mutta tota... Niillähän oli just se, että ratsastaja hyppäsi sivuun silloin, kun se oli joku tietty askelaji ja näin poispäin. Niin... Ne semmoset virheet mä ymmärrän, että ne korjataan sen jälkeen, kun hevonen on jo pelissä tullut ja niin kuin kaikki on sen ostanut. Mutta... En mä tiedä. Näissä muuten on se erikoisuus myös tämän lisäksi, että nämä kestää kylmyyttä. Ja mikä on hyvin hämmentävää mun mielestä, mutta nämä kestää kylmyyttä. Nämä niin kuin pystyy juoksemaan ihan täysin tuolla Dinovalleossa. Joten veri hämmentävää, mutta no, ei voi mitään. Joo, okei, siinä oli kaikki, mitä niin kuin nyt tuli. Uudet hinnat tuli ykkösfriisuille ja kakkosfriisuille. Ykkösfriisu maksaa 300, kakkosfriisu maksaa 500 ja Jorvikin ponit maksaa sitten 200. Niin kuin noit generessa on ykkösen Jorvikin ponit. Mutta mun mielestähän ne ykkösfriisuja ei ole enää niin kuin myytävänä edes missään. Niin minkähän takia niitä on nyt niin kuin madallettu sitä hintaa, koska nehän poisti sen myynnistäkin. En tiedä. Vai oliko se nyt silleen, että se myydään Horse Marketsissa? En muista. Mun mielestä sitä ei enää saa mistään, että ainoastaan kakkosgeneri-friisuja saa jostain, mutta I don't know. Ja joo. Eipä tässä hei muuta kuin, että me nähdään ensi viikolla ensi radan parissa. Se olisi sitten morjesta!